Terve. Antero Hynynen, Muay Tribe. Just laskeutumassa tästä Mount Takaolta Japanissa. Ja tosiaan mietin tässä vielä yleisesti liittyen harjoitteluun tai nyrkkeilyssä, että mihin asioihin kannattaa panostaa, että saa siitä treenistä enemmän irti. Ja yleisellä tasolla niin löytyy semmoisia ohjenuoria, mitä voi soveltaa. Tosiaan tässä on aikaisemmin kysyä vastapalstalla käyty läpi, että minkälaisia henkisiä ja fyysisiä ominaisuuksia niin olisi hyvä olla, että taarinyrkkeilyssä pärjää. Ja nyt sitten voidaan vielä vähän tuohon itse lajiharjoitteluun niin miettiä tosiaan yleisellä tasolla, että mihin voidaan siellä salilla panostaa. Ja nyt semmoinen ihan siitä riippumatta, mikä sun ottelutyyli, että tykkäät sä mennä lähiotteluun, pidät sä etäisyyttä vai oot sä iskiä ja niin poispäin. Niin se, mistä on kaikille hyötyä, on se, että me ollaan hyviä liikkumaan. Treenataan sitä liikkumista, liikkeen ja tekniikoiden yhdistämistä. Miten me voidaan tehdä erilaisia iskuja, potkuja tehokkaasti liikkeessä. Miten me voidaan eri suuntiin liikkuessa tehdä, niin yhdistää tilanteita. Liikettä ja tekniikkaa. Hyvin tärkeä ja sitä pitää harjoitella paljon. Ja totta kai suunnanvaihdot mukaan siihen. Sitten toinen, mikä on tärkeä, me kaikki löytyy omat vahvuutemme. Mitä pidemmälle me päästään lajin parissa, niin sitä selkeämmäksi se tulee, että mitkä on meidän vahvuuksia. Ja meidän pitää panostaa meidän omiin vahvuuksiin. Niitä pitää harjoitella paljon. Sen lisäksi sitten on vielä toistoharjoittelu. Toistoharjoittelussa olisi hyvä keskittyä aina yhteen osa-alueeseen kerralla. Että jos mä haluan kehittää mun potkuja, niin sit mä keskityn potkimaan. Tai jos mä haluan kehittää mun lyöntejä, mä keskityn lyönteihin ja niin poispäin. Ja toistoharjoittelussa totta kai säkki on oiva apuväline. Totta kai voidaan monella eri tapaa tehdä niitä toistoja. Mutta joka tapauksessa toistoharjoittelu on hyvin tärkeä osa-alue tai nyrkkeilyharjoittelussa. Ja sitten vielä semmoinen lopuksi ajatuksen poikanen. Harjoitteluun ja miksei matsaamiseenkin liittyen. Ennen harjoituksia niin kokeile välillä sellaista, että käy omassa päässäsi läpi mielikuvana jotain tekniikkaa, mitä sä oot sillä hetkellä just keskittymässä, esimerkiksi kyynärpääsuoritusta, että miten se liikerata menee. Sä voit eka kuvitella jonkun toisen tekemään sitä mallisuoritusta. Ja mitä pidemmälle tutuksen mielikuvaharjoittelun kanssa, niin sitten rupeat keskittymään siihen, että miten sä itse teet sen. Miltä susta itse tuntuu, kun sä teet sen tekniikan ja pyrit käymään sen mielikuvaharjoitteena läpi sen koko suorituksen, kaikki liikeradat siinä, mitä tapahtuu. Ja katsot sitten, onko sillä mitään vaikutusta siihen treenaamiseen. Tämä on tämmöinen ajatus, voi kokeilla. Mutta ei tässä sen kummempaa. Nyt mä jatkan tätä matkaa alas vuorelta. Ja Antero Hynynen, Muay Tribe. Ensi kertaa.